liian pitkälle näihin esimerkkeihin, mitä se sosiaalinen media onkaan. Ja se nyt on semmoinen hype-sana, jota viljellään, vähän niin kuin virkaattisesti nolla, viljellään vähän liiankin kerkeästi. Mutta tuossa nyt olisi yksi määritelmä, joka lukee meidän kirjassa, joka perustuu Jussi-Pekka Erkkolan graduun tuosta vuoden vaihteelta, jossa hän teki sitä käytetään analyysiä sosiaalisesta mediasta. Eli sosiaalinen media on prosessi, jossa yksilöryhmät rakennetaan yhteisiä merkityksiä sisältöjen yhteiseen verkkoteknologian avulla. Sieltä sitten muutamat avainsanat, eli tärkein sille ehkä on se, että sosiaalinen media on prosessi. Eli toisin kuin, eli tavallaan voidaan ajatella, että se postilaatikosta kolahtava aamun lehti, niin sehän on mediaa. Mutta on, että sosiaalinen media ei ole yksittäinen painotuote tai yksittäinen verkkosivu, vaan se on se prosessi, jossa ihmiset ja ryhmät yhdessä vaihtaa mielipiteitä, keskustelee, rakentaa tietämystä ja jollain tavalla niin saavuttaa jotain uutta. Eli jos minä vaikka perustan blogin ja rupean sinne kirjoittelemaan juttuja, niin jos ei ole mitenkään vuorovaikutuksia tämän koko blogosfäärin kanssa ja siellä ei tapahdu sitä ajatusta vaihtoa, niin ei se ole sosiaalista mediaa eikä se ole blogikaan oikeastaan. Se on verkkopäiväkirja, mikä nyt ehkä sinänsä voi olla ihan kiva juttu olla verkkopäiväkirja, mutta blogiksi sitä ei voi kutsua. Vasta sitten kun mä olen tavallaan kirjoittajana, niin kun seuraan samasta aiheesta kirjoittavia muita blogaajia ja kommentoin niitä, kirjoitan omia vastineita omaan blogiin heidän jutustaan, he rupeaa seuraamaan mun blogia ja saadaan niin se keskustelu käynti, niin sitten kyse on sosiaalista mediasta. Joo, tästä mun mielestä tuli assosiaatio justiin, että usein kun on sosiaaliset mediat, joita esimerkiksi opintojaksolla käyttöön, niin tehdään se niin, että opiskelijat perustavat jokainen oman bloginsa ja sitten niillä on joku tehtävä, joka pitää referoida sinne blogiin. Ja mä oon nähnyt tällaisia blogeja, joissa on siis perustettu se blogi, siellä on yksi ainoa artikkeli, se referaatti, joka on käsketty opintojaksolla tehdä. Siellä ei ole edes opettajan kommentteja eikä kenenkään muun kommentteja, niin tämä ehkä ei ole sosiaalista mediaa. Ja se ei ole se mielekkäin tapa ottaa sosiaalista mediaa käyttöön, että niin kuin välineet sinänsä, vaan pitää muistaa todella, että kyse on prosessista. Yes. Sitten on noin kolme muuta avainsanaa, sisällöt, yhteisöt, verkkoteknologiat. Eli jollain tavalla niitä sisältöjä pitäisi voida jakaa toisten ihmisten kanssa, jotta sitä keskustelua saadaan aikaan. Ja siihen tietysti tullaan sitten aika nopeasti, tullaan sitten, kun teoskynnys ylittyy aika herkästi, niin tullaan sitten tekijänoikeusasioihin ja lisensointiin, että kuinka sitä sisältöä sitten voidaankaan jakaa, että sitä voidaan keskustella ja tavallaan remixata ja rakentaa sitä kulttuuria sen päällä. Ja yhteisöt, eli jollain tavalla pitäisi voida nähdä, että keitä muita täällä keskustelussa on ja jotenkin ne vuorovaikutusta fasilitoida. Ja verkkoteknologiat, eli leimallista on se, että tässä käytetään verkkoteknologioita. Eli tavallaan vaikka me voitaisiin kaikkea muuta tehdä tässäkin tilassa, niin tämä tilanne ehkä hirveän paljon sinne fasilitoi semmoista niin kuin ryhmäytymistä tai semmoista niin kuin vuorovaikutusta muuta kuin täältä katederilta sinne päin. Ja sieltä pari kommenttia takaisin, mutta kuitenkin, että täälläkin voitaisiin rakentaa yhteisiä merkityksiä jaettujen sisältöjen avulla, mutta tavallaan se, että jos ei siellä ole verkkoteknologioita, niin silloin se ei ole sosiaalista mediaa. Että tossa nyt olisi se jonkinnäköinen ihan toimiva määritelmä.